Museo Milaviida, Tampere. Tervetuloa aikamatkalle Notbyksuvun historiaan sekä kansalaissodan taisteluihin. Näyttääkö museo edelleen aktiivisuutensa kuten vuonna 2013? 8 ryhmää, 8 tutkimusta. Vaikka sukunimi. Mä oon Keskitalo. Miten sut tapettiin? Ammuttiin. Vieläkö historia toistaa itseään? Selviääkö Ernst von Notbeckin kohtalo? Tule mukaan tämän vuoden huikeimpaan tapahtumaan Museo Milaviidaan heinäkuussa 2019. Tervetuloa!